Onni on tähän. Ja toi on niinku isompi kuin yleensä. Toi on joo tää. Joo, niinku pakka. Joo, se on. Mutta onko se mitä? Ei. Niin. Yksi toinen pentu on Suomessa rotutellut sisästä. Okei. Mutta heiselmuu. Niitä. Joo. Meillä on näyttely. Se poista varmaa. Pitää kaikki. Joo, se on ainakaan oikein. Se on ihan kummallisen värinen. Se on oikein tyytyväinen. Aurinko just oli se kesä semmonen. Kato, kun toi on. No niin. Toikin lakkas. Se on niin hyvä, se on niin suuri. Toi on heti silleen, että hei nyt mä katsotaan. Mä voin mennä huomenna Mätseriin. Vaikka se nyt onkin hyvin pieni peli. Mä mietin, mitä siitä mä tosi hyvin. Mä en tiedä, tällä vuodesta siitä. Niin joo, jaksa. Mä ajattelin, että pennut on varmaan. Niin, veteraan. Sitten kun mennään taas pohjaa, viemään pois. Syötetään sukkule täyteen, niin sä jaksa mennä takaisin. Mulla on ihan Muistan silloin joskus aikaa, sitten oltiin Raunioradalla, kun mä olin siellä takana, siellä vessojen takana, siinä kolossa näin piilossa. Ja sitten toi tuli ja se hyppäsi sieltä yli. Mä tulin. Iloinen, missä ruoka? Anna just. Niin mainio. Valkoinen karva. Se on alas. Ai alas. No tällä maahan, niin kato. Lempi meni taas. Joo, odota. Kuule vaan namme. Paljon kavereita.